prallaa taas kaikki TCP täällä ja tämä on AB Orient FM18 Save jakso numero 33. Save alkaa kääntyä loppupuolelleen ja kun tätä nauhoittelen, niin viikko noin suurin piirtein, niin FM19 beta tulee ulos ehkä jopa aiemmin. Joten tämä Saven nämä viikaat jaksot voi olla, että beta on jo tullut tässä vaiheessa, kun te näette nämä. Ja multa on ehkä tullut myös ulos ajatuksia siitä, että mikä Save mulla tulee olemaan se uusi Save, ja on jo ehkä sitä aloittanutkin, mutta viikonloppuna, tulevana viikonloppuna kaksi viimeistä jaksoa AB Orienttia, ja sen jälkeen sitten aloitetaan FM19 betan muodossa. Mutta muistuttelisin teitä myös FM Suomen foorumista, se on jälleen avattu tällä kertaa ilmas foorumina. Domainia ei ole vielä ainakaan hommattu sen suhteen, kaikki avoinna, mutta jos sua kiinnostaa tämmönen, käy tsekkaa se osoitteessa fmsuomi.boards.net. Ja jos et tiedä, mikä FM Suomen foorumi on, mihinkä se liittyy, no se liittyy FM:ään tietenkin, totta kai Football Manager-peliin, mitä tälläkin hetkellä pelaan ja mistä keskustellaan. Täällä pääset kirjoittelemaan aiheesta uusimman pelin, tai miksi ei myös vanhemmista peleistä, kirjoittelemaan myös päiväkirjaa omista saveista, kertomaan niistä muille, keskustelemaan taktiikoista, pyytämään grafiikkaan jotakin apuja, mutta myöskin sen lisäksi ihan keskustelemaan yleisesti jalkapallosta, niin kotimaisesta veikkausliigasta, maajoukkueesta, kuin myös sitten kansainvälistä sarjoista, valioliigasta lähtien aina muihin liigoihin sekä muihin maajoukkueisiin. Tämän lisäksi totta kai on mahdollista keskustella myös kaikista muista aiheista, mitkä ihmisiä kiinnostaa. Muista myös, Discordin puolelta löytyy https://discord.me/fmsuomi. Jos Discordissa pyörit muutenkin, niin käy liittymässä FM Suomen Discordiin. Siellä ihan samat löpinät, mitä muuallakin. Mutta jos lähdetään sitten tätä meidän savea eteenpäin, niin otteluiden muodossa. Edellinen otteluhan oli se Southampton 0-0 FA Cupissa. Sen jälkeen vähän ihkeämpää. Hävittiin Evertonille 2-0 ja itse asiassa kolme ottelua putkeen ilman, että me pystyttiin tekemään maalia, kun pelattiin 0-0 Readingin kanssa. Sen jälkeen kotona 2-1 voitto siinä FA Cup uusinnassa. Danny Kiernan teki molemmat maalit. Sen jälkeen Wolves kaatui liigassa 2-1 lukemin, Burgraff teki siinä ottelussa meille 2 maalia. Sen jälkeen FA Cupin neljäs kierros, mä vähän niin kuin leputin jopa joitakin pelaajia. 4-1 voitto Liverpoolista. Danny Kieran hattutempu, Kaspar Sturm 1 maalia. Joten aika hyvä viidennelle kierrokselle FA Cupissa. Sitten kaatui Crystal Palace vieraissa 3-0. Vänellä 2 maalia, Burgraff vielä lisää ajalla se 3-0 maali. Mutta sen jälkeen tuli kylmää kyytiä Manchester Unitedilta 4-0 pataan. Manulla on ihan käsittämätön joukkue. Christian Eriksen teki 2, Mohamed Salah teki 1 ja Marcus Rashford teki 1. Toi joukkue on ihan käsittämätön ja niillä, mä näytän kohta sarjataulukon, niin ymmärrätte miksi. Viimeisin ottelu, toinen nolla putkeen meille, niin kuin tehtyjen maalien muodossa, mutta ei Chelseakään saanut aikaan maalia. 0-0 Chelseata vastaan hyvä tulos meille. Pistesarja kakkosesta. Tänään FA Cupin viides kierros, Bristol City ja liigassa Southampton. Jos toi FA Cup, siinä mennään eteenpäin, niin se voi ollakin sitten, että ei palatakaan kauden lopussa, vaan katsotaan vielä FA Cup-ottelu tonne väliin. Mutta jos tänään tiputaan kapissa, niin sitten totta kai kauden kaksi viimeisintä ottelua teille seuraavassa jaksossa huomenna. Mutta se liigataulukko, niin. Manchester United, 27 ottelua, 25 voittoa, 1 tasapeli, 1 tappio. Ne on hävinnyt ainoastaan meille liigassa ja ne on pelannut Newcastlen kanssa 0-0. Kaikki muut ottelut ne on voittanut. Niillä on 11 pisteen johto, kun 27 peliä on pelattu Chelseahin, jota vastaan me muuten pelattiin 0-0 edellisellä kierroksella, joten me ollaan pelattu yllättävän hyvin noita kärkijoukkueita vastaan. Ollaan 9, 12 voittoa, 6 tasapeliä, 9 tappiota, maaliero
Plus 3, ei mikään ihmeellinen. 8 pistettä ollaan europaikasta ja Tottenhamia perässä. Tämän päivän, tai tämän jakson toinen vastustaja Southampton 6. sijalla, joten sinne lähdetään ottamaan tuota eroa kiinni heihin. Ja pelaajatilastossa ei näe meidän pelaajia, mutta jos mennään katsomaan maalipörssiä tarkemmin, niin Danny Kiernan on siellä jaetulla 3. paikalla 15 maalilla, joten ihan hyvin siltä osin. Onko muuten syöttöpuolella meidän pelaajia? Danny Kiernan myös siellä meidän parhaana. Ja voisin kuvitella, että average ratingissä Danny Kiernan on meidän parhaana. Mites 0 peleissä? Meillä on hirveästi pelattu. Kasper Schmeichel on pelannut 7 0-peliä. David De Gea, 26 0-peliä. 26 0-peliä 27 otteluun. Ja voitte kuvitella, missä ottelussa Manchester United on päästänyt ainoat maalinsa. No meitä vastaan. Ne on päästänyt liigassa 2 maalia 27 otteluun. Tota edes mä en huomannut aiemmin. Käydäns katsomassa. Tää on ihan käsittämätöntä. Champions Leagueassa ne on sentään päästänyt maalia, mutta ne on päästänyt Premier Leagueassa 2 maalia. Kaksi maalia koko Premier League-kauden aikana. Toi ihan järjetön toi Manchester United tällä hetkellä. Hohoja, ei tolle oikein voi mitään tolle joukkueelle. Mites ne oli muuten? No, 3 peräkkäistä mestaruutta ne on voittanut. Jos katsotaan stages-muodossa, katsotaan edellinen kausi. Silloin ne päästi 35 maalia, ne voitti maalierolla mestaruuden. Sitä edellinen vuosi ne voitti 10 pisteellä mestaruuden. Ja sitä edellisenä vuonna ne voitti 16 pisteellä mestaruuden. Tosiaan tänä vuonna 2 päästettyä maalia. 2 päästettyä maalia liigassa, 56 tehty. Ihan käsittämätön joukkue. Jos joku vielä sysää Manuun pois tuolta kärkipaikalta, kun niillä on 21 pisteen johto, niin ihan niin kuin be my guest. Pitää olla aika huono toinen puolisko kaudesta. Mutta ei olla täällä puhumassa Manuusta enää. Lähdetään FA Cupiin Bristol Cityä vastaan. Toivotaan siitä hyvää tulosta ja että me päästäis sinne 6. kierrokselle quarterfinaleihin. Tänään tosiaan ollaan Aston Gateillä Bristolissa, FA Cupin 5. kierros. Meillä ei kokoonpanossa hirveästi muutoksia. Michaelin maalilla Luke Shaw, Dejan Lovren, Carter Vickers, Möller Andersen, File Kamara, Grealish Vanell, Kiernan ja Sturm. Vastustaja 4-4-1-1. Clark Parker, Wright, Palmer, Ododa, Forsha, Usman, Robson, Kanu, Borja Lasso ja Barnes. Ei jotenkin vakuuta toi noiden joukkue. Ja mä luulen, että siinä on meillä niin kun, meillä on iskun paikka. Meidän pitäisi pystyä tää ottelu klaaraamaan aika lailla hyvin. Sanotaan tonne Encourage. Ja muuten, kun mä lupasin, että ei puhuta Manusta enää, niin ne oli voittanut edellisen FA Cup-ottelunsa 2-0. Siis tämän kierroksen ottelunsa jo. Joten, oi. Tää ei tiedä hyvää. Otetaan Bakaali, Grealish loukkaan. Onneksi meillä on Bakaali penkillä, pystyy pelaamaan tuota paikkaa. Puoli tuntia täyttyy Sturm pallossa, löytää Möller Andersenin Sturmille takaisin boksiin. Vanell, Usman purkaa, Möller Andersen, Vanell, boksiin Kiernan puskee pallon maaliin. AB Orient 1-0 johtoon. Tää on hyvä merkki. Tää on todella hyvä merkki meidän kannalta. Pystytään hallitte peliä. Onpa muuten inhottavasti samannäköiset paidat. Meillä on valkeita ja punaista ja vastustella punaista ja valkeita, mutta Danny Kiernanin puskuun se ei vaikuta. 1-0 AB Orient johtaa. Ensimmäinen puoli aika taputeltu. Meillä 1-0 johto. Ainoat tapahtumat meidän maali ja Grealishin loukkaantuminen. Ei meidän tarvii muuttaa mitään. Lähdetään toiselle puoliajalle. Bristol City ei ole oikeastaan esittänyt mitään. Sturm riistää heti avauksessa pallon Kamara. Pelaa laitaan Pakaalille. Pakaali boksiin. Pallo pomppii Sturmille, joka sitä vähän alempaa hakee. Menettää Odoudalle sen pallon, mutta siitä ei onneksi kummallisempaa tule.
Tunti täyttyy highlightin muodossa. Clark pelaa Will Smithille. Will Smith. Kamara pallo on nyt. Luke Shaw. Kamara. Kiernan. Kaspar Sturm. Putken kautta 2-0. Mä näin niin sieluni silmin, että toi maali on tulossa. Hyvä yhteispeli Danny Kiernanilta ja Kaspar Sturmilta. Ja Kaspar Sturm on tänä vuonna yllättänyt. Se on ottanut Burkraftilta ton kakkosyökkäjän paikan ihan selkeästi. Palloa boksiin, Kiernan crossaa, Sturm pitkänä miehenä puskee, 2-0 AB Orient johtaa. Ja peli alkaa olla taputeltu. Oikeastaan aika tylsä matsi. Grealishin loukkaantumisen meidän kahden maalin lisäksi pelissä ei ole oikein tapahtunut mitään. Bristol Citystä ei ole ollut ollenkaan meille vastusta. Ja otetaan aika lailla hellapohko voitto. Olisin voinut ehkä lepuuttaa joitain miehiä. 2-0 kumminkin, 20-10 laukaukset, 9-3 kohti maalia. Hyvä voitto meiltä. Mennään seuraavalle kierrokselle. Tästä on hyvä jatkaa kohti Southampton-ottelua. Tänään vierasottelu St. Marysilla Southamptonia vastaan, joka on liigassa meidän edellä. Kova joukkue, Fraser Foster, Reiko, Pavard, Ku, Klein, Sims, Romeo, Lemina, Lazaro, Capiadini ja Isaac Success siellä hyökkäyskaksena. Samantyyppisellä formaatiolla lähtevät kuin me. Itse asiassa meillä ei mitään muuta muutoksia kuin se, että Sakari ja Bakali tulee tuonne vasempaan laitaan loukkaantuneen Jack Grealishin tilalle. Penkillä muutamia muutoksia. Dom Solanki ja Cardoso nousee ja Eiras takaisin penkille. Lähdetään otteluun. Toivotaan vähintään tasuria tästä. Se pitäisi meidän mahdollisuudet siitä top 10 paikasta elossa. Ja muutama on ihmeissään meikäläisen sanomisista. Ei se mitään. Rauhoitellaan pelaajia vähän, kun Capiadini tuo palloa boksiin. Lovren, Kamara. Ja ei siitä sen kummallisempaa. Toivotaan hyvää ottelua tosiaan ja meille, no totta kai mä halusin voittaa, tasurikin kyllä riittäisi. Meillä heitto Möller Andersen pallon takana, Kaspar Sturm, Kamara, Möller Andersen, lähteekö keskitys, lähtee siellä. On meidän pelaaja Danny Kiernan, Vanel, Pagali. Ei sit päästy laukomaan, Filee pelaa Möller Andersenille, rakennetaan rauhassa, Kaspar Sturm. Olihan maali! Niin sanotusti pukukoppimaali, kun 44 minuuttia täyttyy, mutta olihan laukaus. Lazaro purkaa, File hakee tämän, pistää Möller Andersenille niin kuin kuuluukin laitaan, palloa boksiin, ja volleista Kaspar Sturm vie meidät 1-0 johtoon, kun ensimmäinen puoliaika on täyttymässä. Loistavaa! Toki highlightti suoraan aloituksesta. Toivotaan, että tämä on vaan tämä puoliajan loppu highlightti. Isaac Success, nyt pallo pois, Capiadini. Siinä oli vielä paikka, File ottaa pallon ja ensimmäinen puoliaika näiltä osin pitäisi olla taputeltu. Meillä on kyllä Luke Shaw ja File keltaisella kortilla. Mä otan ainakin Fileen pois puoliajalla, vaikka File onkin ollut hyvä. Mä oon tyytyväinen tuohon, tuodaan tonne puolustukseen. Lähdetään toiselle puolijalle. Me ollaan noustu kahdeksanneksi. Ja tällä ero Southamptonin kaventuu 3 pisteeseen, mikä on hyvä. Pallo Sturmille. Zambi palloon. Kamara. Pelaa Sturmia läpi. Pakali vastaan. Pallo Kamaralle. Highlightti ohi. Aika lailla tasainen on ollut tää matsi. Pakali. Kamara. Pystytäänkö nyt vai onko Southamptonin highlightti? Mä toivoisin, että olisi meidän highlightti, mutta näyttää Southamptonin. Capiadini laukoo vaarallisesti yli maalin. Niin, mä toivoisin, että me pystyttäisiin pitämään nyt tää johto. Michael maalipotku, Möller Andersen, Vanell, Kaspar Sturm, pelaa Kiernanille, Pagali on läpi, vaihtaa puolta Sturmille, Sturm laukoo, Foster torjuu. 1-0 säilyy taululla tunti takana. Otetaan tämän Kiernan pois, tuodaan Dom Solanke. Kiernanilla vähän physical condition on tippunut, niin tuodaan Dom Solanke, joka on myöskin loukkaantumisesta palannut. Capiadinikin loukkaantuu.
He Shang tulee sinne kentälle. 75 minä jo taulussa. Otetaan meidän viimeinen vaihto. Kenetkä mä haluan ottaa pois? Mä otan Kamaraa, mä otan Cardoson. Se on se viimeinen vaihto. Meillä heitto Luke Shaw heittää suoraan vastustajalle. Lazaro pallossa. Lemina laidalta läpi. Tulee keskityspallo boksiin. Ja Hwang Hee-chang pistää pallon maaliin. Taululle 1-1 numerot. Olipa Cardosolta outo heitto tuolla aiemmin. Suoraan vastustajalle ja nyt oli laitapakki jäänyt ylös. Vastahyökkäys ja Meller Andersen ei ole mikään paras pelaaja puskemaan noihin pääpallotilanteisiin. 1-1 taululle, kun viimeinen kymppi alkaa. Meillä pallo Schmeichel avaa Meller Andersen, Danny Vanell. Vanell pistää Sturmille palloa, Sturm ei pääse Stevens siihen, nyt on puoli minuuttia. Solanke, Vanell laidasta, pallo boksiin. Vanell keskittää, Solanke on siellä, Meller Andersen, Vanell, vieläkö saadaan? Saadaanko vielä? Kolmas kerta toden sanoo, ei onnistuta. Schmidt pallon, Isaac Saxes pistää sinne, mutta onneksi Michael on hereillä. Peli ohi. Mä oon tyytyväinen tähän 1-1 tasuriin, vaikka meillä oli saumaa voittaa yksi pieni virhe. Sanotaan, että me oltiin epäonnisia tossa matsista. Yksi pieni virhe maksoi sen voiton ehkä. Toki me ei oltu ihan parhaimmillaan hyökkäyssuuntaan, mutta totta kai. Me ollaan nousia joukkue liigassa. Me pystytään, no nyt on vähän tämmönen heikompi pumpsi matse ja pystytään pelaamaan ihan hyvin. Meillä on tosiaan se Chelsea Ipswich tuossa muutaman matsin päässä. Mä en sitä näytä teille. Jos tästä tulee voitto, niin semifinaali on sit jossain täällä. Mä luulen, että me, jos me finaaliin päästään, niin sit mä näytän. Muuten ne menee. Jos tosta tulee Chelsea, mä jotenkin luulen, että Chelsea priorisoi sen, koska liigasaumat on mennyt. Mites Chelsealla on muuten ne on vielä tšämppärissäkin. Sen takia ne pelaa Ripleyn Ipswichia vastaan. Ja 0-0 Barcelonaa vastaan. No en tiedä. Chelsea ei ole tehnyt maalia kolmeen matsiin. Nekin on 4-5-0 peliä pelannut putkeen. 4-0-0 tohon. En tiedä, katsotaan miten tässä käy. Jos Ipswich nikkaa ton, niin meillä on hyvä saama päästä välieriin. Välieriin asti. Muussa tapauksessa me palataan Liverpool Burnley tuplaan tonne kauden loppuun. Joten paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos otuus ja haluat nähdä FM19 kontenttia myös kanavalla. Ja hei, jättäkää kommenttikenttää alle, minkälaisilla joukkueilla haluaisitte nähdä FM19 videota. Minkälaisia FM19 videota haluaisitte nähdä? Haluatteko nähdä playthroughta, tämmöstä niin kuin career mode tyyppistä, eli pelataan yhdelle joukkueelle, yritetään rakentaa alasarjasta yläsarjoin Road to Glory tyyppisesti, vai haluatteko nähdä jotain eksperimenttivideoita, haluatteko nähdä, mitä te haluatte nähdä FM19 tiimolta, jättäkää kommenttikenttään alle, niin me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjens!